Mä vedän Intossa liiketoimintalentonsparrausta. Se on palvelu jo toimiville yrityksille. Ja siinä kahden aamun aikana käydään läpi yrityksen eri osa-alueita. Myynnistä markkinointiin, asiakkaita, tuotteita ja mahdollisesti tuotantoa. Siinä on tavoitteena saada jokaiselle yritykselle konkreettisia ideoita ja ajatuksia niin tulevaisuutta varten. Mukaan kannattaa tulla, jos haluaa uusia näkökulmia ja varmistusta niille omille ajatuksille ja ideoille.